Kasvot ovat aina esillä. Ne ovat sinun käyntikorttisi ja siksi sillä on väliä, miltä ne näyttää. Mutta vielä tärkeämpää, miltä ne tuntuu. Koska jos ne tuntuu hyviltä, niin ne myös näyttävät hyviltä. Otetaan tämmöinen pieni esimerkki. Poskien taputus. Se rauhoittaa välittömästi. Ja se laittaa oikeastaan kasvot loistamaan. Tällä voi poistaa paniikkia ja tästä me jatketaan. Tervetuloa kurssille. Nähdään siellä. Loistetaan yhdessä.